oli DC-8 ja sitten se oli vielä versio 6.2. Hieno kone. Mä tykkään, että se oli super. Se on edelleenkin mun mielestä kaunein lentokone. Se oli tämmönen pilvipuutopäivä. Firmattiin kovia. Kansa oli innokkaasti odotettu sitä päivää, kyllä. Se tieto, että Finnair avaa reitin New Yorkiin, se oli, niin kuin, se oli eri maailma jo. Oli kuitenkin jo aika kauan sodasta, mutta tämmöisiäkin muistoja on sitten siinä. Ja niistä paimista oli niin kuin päästy sitten ja sitten oli tämä tulevaisuus auki. Sehän oli kaikkeen muuhun verrattuna aikaisempiin tarjoiluihin verrattuna ihan luksusta kaiken kaikkiaan. Ja kaikki astiat oli suunniteltu tätä lentoa varten. Oli Iittalan Ultima Thule lasit ja champagnella aina aloitettiin. Ensimmäisellä lennolla oli myös rahtiosasto siinä mukana. Se aloitti. Näin, että etuosassa rahtia ja takana matkustaja. Ja meillä oli kiva lentää. Ne oli vähän tommosia raskaita ohjaa, mutta kun mä oon vähän tämmönen raskas tyyppi muutenkin, se kävi mun luontoon oikein hyvin. Mä halusin olla aina pitkillä lentämiä. Tämä kun lentää pilvien yläpuolella ja aurinko nousee. Se oli aika, jolloin ihmiset lensi ensimmäistä kertaa. Ei se ollut mikään yleinen asia se lentäminen, se oli niin harvinaista. Se oli niin upeaa, että kyllä se oli ja meitä valmisteltiin, että meillä oli amerikkalaisia kouluttajia, oli täällä Helsingissä ja kaikin tavoin me ensimmäinen luokka first class perustettiin ja kaikki siihen liittyvät. Meillä oli kokkikoulutusta ja alkoholikoulutusta oli tosi jännää. Se oli uusi maailma. Virkapukuhan säilyi ihan semmoisenaan, että siinä me lennettiin Amsterdamiin asti ja sitten Amsterdamissa vaihdettiin se Finnhostess-puku päälle, joka oli sinivalkoraitainen Suomen trikoon valmistama ihan meitä varten täyspitkä veluripuku, johon kuului sitten tämmöinen koru People Need People nimeltään. Se sisustushan oli myöskin tätä Amerikan lentoa varten niin sisustettu ihan uudelleen. Et suomalainen design tuli näkyvästi esille siinä. Ja no varmasti haluttiin näyttää parhaat puolet Suomesta ja viedä ulkomaille suomalaista teollisuutta ja osaamista. Se oli niin kuin semmoinen kokonaisuus, oli semmoinen, että kaikki oli yrittänyt parhaansa. Kaikki cateringit ja kaikki. Olihan se kaiken kaikkiaan niin suuri asia sekä itselle että Finnairille, että pääsi Rapakon taakse.